Ihaa mököttää. Hauka tuijottelee vieläkin pilviä. Olen kutsunut teidät tänne tänään ihan takia. Hän on aina niin surullinen. Istuu nytkin ulkona sateessa. Meidän on tehtävä jotakin. Totta asuu tehdä jotakin. Mitäs sinä? Jos olisin itse surullinen, haluaisin jonkun piristävän minua. Toden totisesti. Ehdottomasti. Totta kai, tiesi se koko ajan. Ei, nyt tiedän. Huomenna piristetään Ihaata. Joo, hänellä on hauska koko päivän. Ruu ja minä opetamme häntä pomppimaan. Pomppimaa? Ha! Puutarhan hoito on ainut tie onneen. Ei. Lentäminen valomeressä kiitäminen. Vuorten harjanteiden yli liitäminen. Se on hieno ajatus, Nasu. Mitä aiot tehdä? Minä? No, ehkä... minä osaisin. Seuraa vaikka meidän muiden touhuja ja sitten teet mitä Nasut parhaiten Saavat. Mitä se sitten liekin? Mitä tehdä?